pitkään teillä on ollut tämä debyytti-EP nyt työn alla, jos bändi on pari vuotta vanha, niin kuinka kauan näitä Lemmenyön biisejä jo työstetty? No, osa noista biiseistä lähti syntymään heti oikeastaan silloin Sleet Hill alkuaikoina. Sitten ne on jalostunut siitä pikkuhiljaa sitten siihen nykyiseen muotoon, mikä laitettiin sitten EP:lle, että tuorein biisi niistä on viime vuoden kesältä varmastikin. Pimeä tähti. Niin, Pimeä tähti, mä luulisin. No, biisejä on niin kuin tosi paljon. Me ollaan tänään viimeksi lähemmäs 4 tuntia soitettu ja treenattu. Et meillä on niin kuin, me mennään nyt uudestaan keväällä. Tulee toinen EP. Biisi on ihan järjetön määrä. Niitä vaan alkoi tulemaan sitten jotenkin, että en tiedä mikä tulppa sieltä oli. Et siellä on niinku, ja tosi hyviä biisejä, että sitten jotenkin et voi niinku heittää aika rajullakin kädelle. Varmaan semmoista 30 biisiä. Meillä on niinku nauha tällä hetkellä. Miten te bändinä kirjoitatte ja teette musaa? No kyllä ne lähtee Roseen jostain riffistä oikeastaan, että meillä täällä ihan arjessa soi kitara ja sitten hän tulee, kun mä oon vaikka kokkailemassa, että tämmönen biisi ja pistää sen sitten WhatsAppiin meille muille ja siitä sitten lähdetään ihan vaan treeniksellä kehittämään sitä, hakemaan siihen bassokuvioita ja millaiset kompit olisi ja missä järjestyksessä eri osat sitten hyvin niin kuin sulautuisi toisiinsa ja siinä sitten ehkä muutama treenit makustellaan, sitä saatetaan muutella vähän juttuja ja sitten Vivaldi tosiaan tekee sen jälkeen sitten siihen muotoon, sopivaan muotoon meille tekstit. No se Vivaldilla on semmoinen, se asuu tuolla, sillä on semmoinen lampi, että se menee yleensä semmoisen metsään ja se kuuntelee, mitä se biisi sanoo, että sitten hänellä tulee ne sanat sieltä. Joo, siis tavallaan, että itse on sen ikäinen sitten jo, että vaikka on soittanut, niin mä joudun soittamaan, mä pyrin soittamaan päivittäin, koska tämä on vähän semmoista urheilua. Urheilu toi kitara soittaa, että pysyy nakit ja kaikki kunnossa. Niin sitten se on yleensä aamukahvila joskus siinä 6-7 aikaa, niin tulee aika hurja juttu, että pääs vielä jotain tapahtuu ja sitten vaan keikoille tekisi mieli, niin millaista nyt sitten on ollut tässä viimeiset pari vuotta, kun ei ole keikoilla hirveästi päässyt? Ei, meillä oli viime vuonna oli yksi keikka. Ja nyt meillä on tulos muutaman viikon päästä toinen keikka. Sitten sen jälkeen ei ole, että kyllä me yritetään kovasti alkaa markkinoimaan. Ja, että kyllä tämä on varmaan kaikille, ketä vähänkään tosissaan, niin onhan tämä nyt ollut ihan järkyttävä tämä. Jotenkin, kyllä tässä on tosi surullisena on saanut seurata. Esimerkiksi on niin Von Herzen protessi, mä oon tosi paljon seurannut, että onhan sitten ihan järkyttävää touhu. Ja sit mitä täällä asutaan Turussa, niin jotenkin, alkaa näitä paikkoja menemään niin nurin, niin kyllä sillä aika hurjat näyttää kyllä. Mutta sitten taas toisaalta mä oon nähnyt sen ihan hyvänä, että meillä on ollut oikeasti aikaa työstää noita biisejä ja saatu EP-biisit kasaan ja meillä on nyt toista EP:tä varten tosiaan materiaalit kasassa. Et mä en tiedä, olisiko ne ihan niin hyvällä mallilla, sit, jos olisi keskitytty myös niinku siihen keikkailuun tässä samalla. Et se on antanut sellaista kasvurauhaa bändille mun mielestä toisaalta myös. Niin, mutta silleen se, mitä itse muistan bändeistä, niin vaikka on ollut materiaalit tosi hyvin, niin kyllä se joka bändissä on se, että keikkojen kautta ne kasvaa. Että ollaan treenikämpällä, mennään studioon, niin se on vähän semmoista, kyllä ne täytyy korkata ne biisit. Kyllä siinä täytyy olla se tavallaan se, että jos tekee jotain semmoista musaa, mikä ei ole tarkoitukka, mutta tämmöinen, me soitetaan rockiin, niin kyllä se tarvii sen että meillä oli silleen tosi hyvä, että me oltiin yhdessä harikkatapahtumassa, semmoisessa Evorallissa soittamassa, niin me päästiin ja sitten tavallaan me saatiin se yleisöpalaute ja tavallaan me saatiin, että tavallaan muutama biisi me luultiin, että nämä toimii kuin häkä, niin sitten oli jotkut muut biisit, niin jengi tuli sanomaan, että ei hitto tämä, ja sitten me laitikin ne yhteen, me valittiin ne biisit oikeastaan tuohon EP:lle, me ensimmäiselle EP:lle, mitä noi yleisö
dikkas. Kun siis tämä on kuitenkin semmoinen, ei tätä bändiä, siis Sirkus Ilotalo on niin kuin, tämä on semmoinen, että yleisö ja se tilaisuus, että se on se juttu. Vähän tuohon vielä liittyen, niin millaisia, niin kuin, nyt on tietysti vähän vaikea tällä hetkellä suunnitella, mutta kerroittekin jo, että EP on, tai toinen EP on kyllä jo suunnitteilla, mutta miten sitten tuon koko pitkän kaa, että tuleeko koko pitkään vasta sitten, kun pääsee oikein kunnolla keikkailemaan vai miten? Meillä on vähän semmoinen, että me tehdään niin kuin 3 EP:tä. Ja se on sitten se 3 EP:tä on jossain vaiheessa painaa niin kuin vinyyliksi. Ehkä odotetaan, että jonot vähän lyhenee. Vinyyliä saa odottaakin niin pitkään, että nykyinen tämä suoratoistopalveluiden käyttömahdollisuus kuitenkin antaa mahiksen tuua vähän pikkuhiljaa sitä musiikkia ja sitten sitä kertyy sinne yllättävän runsaasti, kun tekee EP:n silloin toisen tällöin, niin sitä matskua sitten kuitenkin on. Vähän semmoinen, soita semmoisessa bändissä, myös kun Heikki Hakkarinen ollaan nyt tekemässä keväällä toista levyä, niin jotenkin on kanssa joka kerta tehty täyspitkää vinyylit ja tämmöiset, niin tavallaan se on vähän semmoinen, ei jengi oikein osta niitä. Että sekin on niin kuin, tuolla jälleenmyyntipaikoissa tällä hetkellä myynnissä. Niin semmoinen niin Sirkusilotalokin, niin kuin me ollaan silleen kuitenkin vähän semmoinen, että sitten keikolla joo, mutta mitä mä oon niin katsonut, niin ehkä enemmän hihamerkkejä, T-paitaa tai lippis, mutta sitten se levy on semmoinen, että jengi sitten tavallaan sen kuuntelee tuolta Tidalista tai Spotifysta tai näistä DJ-reistä tai mikä on YouTube, mistä on, että tavallaan että semmoista fyysistä, niin kuin, että se on joo, mutta sitten tavallaan niin kuin, mä luulen, että Sirkus Ilotalon vinylikin, niin se tulee olemaan tosi rajattu paino, siis se on vaan niin kuin oikeastaan niille, mitä itsekin teen, että mä kerään LP-levy, niin sitten se on se, mutta se porukka on niin pieni, että sit tulee enemmän takkiä kuin se, että sitä niin kuin kannattaisi. Sitten tietenkin, mutta tämä on niin kuin tavallaan amatööriosaston touhu, niin ei kannata silleen niin kuin, ei kannata tehdä silleen, että myisi levyjä, koska ei niitä kuitenkaan sit mene sen verran, että sitten tavallaan saisi edes ne omat pois. Et se on semmoista kuitenkin aika monta tonnia, mitä sitten se koko homma on. Sitten sä myyt noita levyjä vinyyleitä, niin sit, kun se on niin kuin 20 euroakin vinyylistä tuntematon bändi, niin se on vähän semmoinen. Ei se. Sitten oikein sen alle ei kannata myydä. Mainitsitkin vähän tuosta Turun tilannetta. Mä ajattelin, että mielellään kuulisi vähän lisää teidän mietteitä, että mikä se Turun tilanne tällä hetkellä on, niin kuin, että onko keikkapaikkoja, onko ylipäätään paljon bändejä? Tai... Tuntuu siltä, että bändejä on. Semmoinen turkulainen Samuli Koivulahti pisti tuossa just Spotify-listan pystyyn turkulaista musiikkia, ja sinne tuli ihan valtavasti niin kuin laidasta laitaa eri genreen bändiä, mikä oli tosi siistiä. Ja mutta keikkapaikkoja on vaihtelevasti, että nykyinen utopia on pikkuhiljaa sieltä heräilemässä kyllä onneksi taas, mutta on niin kuin mennyt keikkapaikkoja myös nurin, että tuntuu vähän haastavalta tällä hetkellä. Bändejä on, että tämäkin studio, mitä me käytetään, VR-studio ja Jussin, mitä ollaan jutellaan, niin VR-studio on niin kuin bändit haluaa, tai siis on niin kuin tosi paljon bändejä, jotka äänittää teille tällä hetkellä. Jussilla on hommi kyllä VR-studiolla niin kuin varmaan moneksi vuodeksi, mutta tavallaan niin kuin, että Turussa on bändejä, ja ne tekee hyvääkin matskua, ja taso on niin kuin, täällä on muutama tuommoinen proge-metallibändi, niin se on ihan siis niin kuin, ihan tuonne pisi Eurooppaan, näitä bändejä voisi lähettää, että ne on ihan jäätävän kovin soittajia. Että on niin kuin monenlaisia, on bluesia, rockia, punkkia, monenlaisia bändejä ja metallia. Nyt on tuommoista vanha liiton HC-takin, tuommoista Blackista tuolta nousee, mutta niin paikkoja on tosi huonosti. Että, niin, mitä on joskus 90-lukua, kun muistelen, kun itse olin silloin Vivaldingas, niin oikeastaan niin kuin, meillä oli lähes joka viikko keikka, että niitä paikkoja oli vaan, että aina pääsi soittaa. Että, niin,
en tiedä sitten, että mitä sieltä, bändejä on paljon, mutta paikka huonolta näyttää sillä. Joo, näin mä oon ymmärtänyt. Toivotaan, että se lähtisi uudestaan sitten taas. Me toivotaan myös, ja mitä on tuossa tuttujen someen seurannut, niin porukka odottaa myös, että pääsisi katsomaan keikkoja, mikä kuulostaa tietysti hyvältä. Niin, kyllä mä jotenkin toivon, että kaikki vaan pidetään soittajat ja ravintolaiset ja tämmöiset pidetään vain yhtä kertaa ja koitetaan nousta tästä vaan ylös. Varmaan semmoinen, mitä meilläkin sirkusilotalous, että vähän hattu kädessä joutuu alkuun olemaan, että se raha ei välttämättä tule liikkumaan nyt vähän aikaa, mitä silleen, että varsinkin meidän tason bändille, että joka keikasta ei välttämättä tule ehkä niin paljon rahaa, mitä joskus ennen tätä hässäkkää. Mutta se on niin tärkeää, että nyt vaan kaikki vaan lähtisi tämä, että saataisiin se kulttuuri takaisin, että jengi alkaisi käymään keikolla ja bändit lähtisi keikolla ja tavallaan niin kuin tavara lähtisi liikkoon. Nyt on niin kuin se kulttuurin elävöittäminen on tärkeää enemmän kuin se, että joku saa nyt sitosta rahaa. Et nyt vaan puhaletaan yhteen hiileen. Ja se tästä, mutta kyllä se hommi se vaatii, niin kuin Jukka Jalonen, että yhdessä vaan jokainen pala on nyt tärkeä.